Terveet taas kaikille JymTV-katsojille. Ja tota noin, nyt on, ei olla salilla tällä kertaa, eli taas vähän muuta. Nyt olisi lihaskuoltoa. Ja tota noin, dietti on tällä hetkellä takana. Joitain viikkoja, 10 on jäljellä. Eli puolivälissä aika tasa tarkalleen ollaan. Ja tota noin, on tällä niskasen vellun käsittelyyn menossa. Vellu hieronnut jo pidemmän aikaa, eli se lihasolon merkitys on se offillakin on tosi iso, mutta saati sitten dietillä, niin tota noin, se on asia, mistä ei kannata tinkiä, ja on osaava kaveri, joka sen tekee, niin tota noin, ne hyödyt on ihan selkeät siinä. Päästään nyt vähän katsoa, mitä tämä käsittely pitää sisällään, niin nautiskoikaa te, minä en. Vähän voi alussa vähän tukiskella täällä, mitä täällä on, niin syönyt mies. Tietillä on edullista, kun ei ole niin armottomia lihaspaineita, niin saa näitä paikkoja kivasti auki. Jos niin kansankielä ajatellaan, niin kannattaisi niin semmoinen huomio ottaa, että kuvitellaan, niin kuin, että lihas olisi, niin kuin, kun menet tuonne lihakauppaan, niin sieltä saat lihaskönti. Niin sen päälle painat sitten elmukelmun supertiukalle, niin että se oikein se ei pääse heiluun, niin tarkoitus olisi niin käsitellä samalla lailla, että venyttää sitä kalvoa sen lihaksen päästä mahdollisimman moneen eri suuntaan. Ja silloin se lihas pääsee niin rentoutuu ja oikein sen täyteen pitkään mittaan, mikä on erittäin tärkeä. Laittaako se loukkaantumisia sun muita. Nyt mennään yhtä aikaa pitkään selkälihasta ja vakalihasta voimittaa. Mikä on kyllä erittäin hyväksi tämmöiselle herroille, millä on enemmän muskeleita. Tämä on vähän tiukkaan taas. Peterillä aina tää keskiselkä kyllä aina niin kuin tota niin hankkaa vähän vastaan. Reagin ylös. Vähän on tiukka. Tästä rupee tiukka, eikö rupee? Joo. Joo, se on toinen rinta. Henkilökohtainen idea niin hieronnassa on, että mennään paikasta paikkoon, ettei tätä samaa paikkaa koko ajan rasiteta. Se on kaksi asiaa. Ensimmäinen asia on tietysti kipu. Jos on tosi kipeä paikka, että mä koko ajan sitä jynssää, niin sulle tulee siihen semmoinen niin aliteunainen refleksit, sä voit rupeat vähän vaan laittaa vastaan, jos on tosi arpa. Eli ideana ajattelin, ja idea on se, että käydään sitä vammapaikassa monta kertaa. Mutta muita paikkoja hoidetaan ihan samalla, että niin kuin hypitään paikasta paikkaa. Ja painetaan puolta koko ajan, niin se hieronnan vaste on parempi kuin se rangaan kummaltakin puolta tuleva rentoutus auttaa joka paikkaan. Tämä välttämättä ei ole näin kivuliaan näköistä aina, mitä tämä näyttää, mutta Peetteri on sen verran kovaa reinaa, että nämä pikkusen liimittaa nämä miinuskaloreja. Tämmöisissä superurheilijatapauksissa tämmöisiä hyvä, tämmöisiä kovempiakin otteita käyttää. Nyt mä otan taas näin nätisti täältä ja rupeen heiluttaa tätä kettä rankkaa. Tää on kyllä aika auki kyllä nyt. Hyvin joustaa matkasta. Laitamme pikkusen kulmaan, niin päästään vähän ylemmäs tota. Saan tuolla lantiakin mukaan sitten. Täällä ei ole mitään. Tää liikkuu mahtavasti. Nyt me pyrimme käymään nämä kaikki lohkot läpi näin. Sitten täältä tämmöllä veto-otteella, kun pyrimme ottaa tää rintalihaksen kiintyskohan plus pienet rintalihakset auki. Ja olkapää ongelmista yleensä niinku semmosen mä sanoisin niinku yleisohje. Sitten kun ne rupee vaivaa, niin omasta kokemuksesta sanoisin näin, että 7-10 se vaiva aiheuttaa bicepsin kireys. Eli hauislihaksen kireys johtuen siitä. Se on ainoa lihas olkapäässä, mikä menee kahden nivelen yli, olkanivelen yli ja tänne kyyden nivelen yli. Se kun kiristyy, niin se yleensä kääntää sitä olkapäätä niin kuin, mennään tästä, niin kuin etukiertoon näin. Niin silloin nämä uloskiertijät menee pitkäksi ahtaaksi. Että siinä on jollekin, jos sellaista kotihoitoa haluaa olkapäävaivoihin, niin opettelee venyttelemään sitä hauista ainakin jonkun verran, niin sillä voi päästä aika pitkälle. Rintalihasta vähän auttaa, että tätä sanaa pienet rintalihakset ja solisluualalihakset, mikä on erittäin ihmissä useampi. Haaveillaan sitä ylärinnan kasvattamisesta. Tänne tulee kireyttä. Oi, mit?
rintalihasta ja haukososastoa, kun meillä on pikkusen tällä oikealla puolella olkapäässä oireilua tuossa viikko sitten. Me saatiin vähän sitä kuria, mutta se pitkälle johtui näistä pienistä rintalihaksista, mitkä on niin kuin sormimaisesti tässä näin. Niin kuin näin. Ne hyvin äkkiä, jos sun olkapäätä tämmöiseen etukiertoon, se lyhentää tätä väliä, niin silloin se ahdistaa niitä kirtiä siellä olkapäässä. Kyllä, ei tämä niin vakavaa. Sitten käytetään sitä erikoistekniikkaa, mitä otetaan tuon rintalihaksen kalvo. Mennään tuplapeukolla tuonne alle ja tehdään poikittain tämmöinen näin. Mennään poikittain. Nyt se nousee pienet rintalihakset ja kaikki tuota. Kohta tulee pieni puljautus. Hauiksen jänteet täällä ylhäällä kautta hauiksen kireet, missä yleensä tekee sitä olkapäälle tätä enemmän. Silloin tulee niitä ongelmia jossain vaiheessa, kun ne punerukset ei mene ihan niin symmetrisesti. Niin täällä on tässä hauvispolitiikassa pikkusen mainittavaa kyllä. Kyynelvarat yleensä keorakenteella semmoista, mitkä ottaa paljon itseensä. Mitä mä yleensä asiakkaille aina korostan ja koitan neuvoa, mikä yleensä on, niin pitäisi tehdä vähän niitä rannekääntejä, koska tää etupuoli rasittuu paljon enemmän kuin sen vetoliikkeessä sun muista, niin saisi vähän tasapainoa sinne. Vaikka joskus sanoo, että ne tulee niinku ihan itsestään ne forkot, mutta kyllä kannattaa vähän niitä rannekääntöjä jonkun tyylistä tehdä ihan niinku semmosena huoltavana vaikka. Ja erittäin tärkeä olla nämä alueet auki. Ja vähän niitä rannekääntöjä, jos muistaisi tehdä, niin siitä voisi saada vähän vastetta. Jes, eli nyt on tunnin verran tuo möyhintää tuossa takana. Hyvä tekee. Välillä tietysti vähän kivuliasta, niin kuin kuuluu ollakin, mutta hyvissä käsissä oli ja se niin kuin tuossa hienossa, vaikka se näyttää välillä vähän tuskaiselta, mutta se vellulla on silti hirveän muokkaava ote tuossa, vaikka välillä kovaa tekeekin ja vissiin sitä urheilijan kroppaa on pakko välillä vähän möyhiä, mutta kudoksen ehdolla tuossa mentiin ja nyt on ihan eri mies. Vähän nuutunut olo, mutta hyvä olo. Joo, kyllä Peitteri Ropassa on päässyt pitkälle ja se just se tarkoitti, että pitää vähän syvemmälle päästä kuin tätä liasmassa tavallaan sitä enemmän. Ja saatiin nyt hyvää aikaa tänne käsiosahtoon, että nämä kyynelvarat on aika kovilla varmaan ollut useammasta yläroppareineistä ja niitä saatiin vähän auki ja hauvista, niin se helpottaa tuolta vähän painetta. Mutta muuten oli sillä lailla ei mikään superpaha, on joskus ollut pahempi. Ja toivoa on pysyä kunnossa vaikka loppuikässä. Eli nyt on puolet dietistä tasa takana tällä hetkellä ja ikään kuin viime dietillä niin nytkin tehdään se, että katkaistaan se dietti 9 päivää ainakin henkisellä ja vähän fyysilläkin tasolla. Eli treenat on tänään kovaa normaalisti ja sen jälkeen seuraa armotonta mässäilyä. Eli mä pidän 1 päivän milloin mä en laske mitään. Syö niin paljon, että maha halkee, toivottavasti ei sentään, mutta lähellä varmaan käydään. Ei stressaa kaloreista, että se 1 päivä niin sitä kuntoa tuskin mihinkään ainakaan negatiivisessa mielessä suuntaa. Tämä on pelkkää nautiskelua sitten, niin varmaan näkee kuvasta. Hyvä. Pyhä hiljaisuus, kun Peter aloittaa. Kuinka monesta pizza sun tähän? Mm.